I want to thank the worship team that really led this afternoon. Ja haluan kiittää tätä ylistysparia, joka johti tänä iltapäivällä. One thing with me is that when you bring a type of worship, the song that you bring in worship, Kun tuot sen laulun, joka on tässä ylistyksessä, is so important. se on niin tärkeää. Today, Tänään you sang about you are holy, me laulettiin sitä, että kuinka Jumala on pyhä. and I lost it there. I was just bawling my eyes. Just Ja mä vaan oikein sillään itkin näiltä. because I'm touched by the holiness of God. Sillä Jumalan pyhyys kosketti minua. He's holy, Hän on pyhä. and you are holy too. Ja sinä olet myös pyhä. That's the God that we serve. Se on se Jumala, jota me palvelemme. He didn't make holiness his exclusive right alone. Hän ei tehnyt pyhyydestä jostain sellaista eksklusiivista oikeutta. He called you holy even before Hän you came to him, kutsui sinua pyhäksi jo ennen kuin tulit hänen luokseen. because he died already Sillä hän jo kuoli for the whole world. koko maailman edestä. But if you accept what he did for you, Mutta jos hyväksyt, mitä hän teki sinulle, immediately he separates you hän välittömästi erottaa sinut from the world, maailmasta and he calls you holy. ja kutsuu sinua pyhäksi. So if he calls you holy, don't call yourself unholy. Jos hän kutsuu sinua pyhäksi, älä kutsu itseäsi epäpyhäksi. It is pride On ylpeyttä. for you to say you are still a sinner On sinulle sanoa, että sä oot jo vielä ihan syntinen. when God says you are a saint. Kun Raamattu sanoo, että sinä olet pyhä. A saint is a believer. Pyhä on uskovainen. It's not a Saint Mary, the canonization in the other big church. Emme puhuta sitä jostain pyhimyksestä, pyhimys Mariasta tai jostain muista pyhimyksessä eräässä tutussa kirkkokunnassa. The Bible says, Raamattu sanoo, be ye holy, olkaa pyhiä, even as he, God, is holy. niin kuin hän, Jumala, on pyhä. He commands it. Hän käskee sitä. Be ye holy, Olkaa te pyhiä, even as me, your God, is holy. niin kuin minä teidän Jumalanne olen pyhä. Amen? Amen. Good. So that song was so moving. And the other second song was, all who are thirsty, Se laulu oli hyvin koskettava ja toinen hyvin koskettava laulu oli se, että kaikki ovat janoiset. all who are weak, Kaikki, jotka ovat heikkoja, come to the fountain. tulkaa lähteen luo. Deep your heart in the stream of life. Ja juokaa siitä elämän virrasta. Let the pain and sorrow be washed away. Ja anna sen kivun ja tuskan huuhtoutua pois. Here's my message this afternoon. Ja tässä on minun sanomani tänä iltapäivänä. Based on this word here, Tämän sananpaikan perusteella. let the pain and the sorrow be washed away. Anna sen surun ja tuskan huuhtoutua pois. Instead of being washed away, Sen sijaan, että se huuhtoutuisi I'm going to pois. change it and say, bring your pain, sorrow, disappointment, all of this, and bring it to the altar. Ja sen sijaan mä sanon, että ota sun surusi ja pettymyksesi ja kaikki ne taakat ja tuon ne tänne alttarille. Bring it as an offering to God. Tuon ne uhrina Jumalalle. Bring it as a sacrifice to God. Tuon ne niinku uhrina Jumalalle. You can give God, some of you give gift, you give offering today. Niin, että voitte antaa niinku uhrin, niinku taloudellisen lahjan. It's offering of money. Se on rahalahja. But this afternoon, Mutta tänä iltapäivänä the second offering I'm going to take from you now. toinen uhri, jonka otan teiltä. I want you to we're going to receive another offering now. Me otetaan toinen uhri vastaan. It is not offering of money. Ei se ole mikään It rahalahja. is the offering of pain, Se on tällainen tuskan lahja. disappointment. Pettymykset. We're going to receive all of this. Me vastaanotetaan kaikki nämä. And we will bring it to the altar of God. Ja me tuodaan ne Jumalan alttarille. And the fire of the Holy Ghost will come and burn it. Ja Jumalan pyhä henki tulee ja polttaa. And there will be a sweet smelling fragrance Ja tulee sellainen suloiden tuoksu, that will fill heaven. joka täyttää taivaan. And heaven will answer your prayers. Ja taivas tulee vastaamaan rukouksiin. And will turn your pain Ja muuttaa kipusi. into gain. Ja kääntää sen voitoksi. So this afternoon,
tänä iltapäivänä I want you to open your Bibles haluan, että avaat Raamatun to Genesis chapter 28. Ensimmäisen Mooseksen kirjaan luku 28. I am speaking from Genesis 28. Ja luen tässä ensimmäisestä Mooseksen kirjasta luku 28. And the title of my message is Ja mun saarnan otsikko on From Pain kivusta to Praise. ylistykseen. From minus Miinuksesta to positive. positiiviselle plussa. From losses Tappioista to gain. voittoihin. That's what I'm preaching here this afternoon. Sitä mä julistan tänä iltapäivänä. Let's bow our heads in prayer. Nyt rukoilemme yhdessä. Father, as we open this word today, Kun me avaamme tämän sanan tänään, the word of life, tämän elämän sanan, help us to see ourselves auta meitä näkemään itse. in this story that I'm going to share this afternoon. Tässä kertomuksessa, jonka kerron teille tänä iltapäivänä, The story of Jacob. Jaakobin tarina. Transform our hearts Muuta meidän sydämemme, as we journey from pain to praise. kun me matkustamme kivusta ylistykseen. In Jesus' name, amen. Jeesuksen nimessä aamen. Amen. Right from the beginning, Alusta alkaen I want to make a prophetic declaration here this afternoon. haluan tehdä tällaisen profetaalisen julistuksen tänä iltapäivänä. Prophets don't bring bad news. Profeetat eivät tuo huonoja I'm uutisia. talking about New Testament prophets. Puhun Uuden testamentin profeetoista. They come with good news. He tuovat hyviä They uutisia. announce good news. He julistavat hyviä uutisia. Listen this afternoon. Kuuntele tänä iltapäivänä, What God is speaking to you. mitä Jumala puhuu sinulle. Isaiah 43:19. Jesaja 43:19. Isaiah 43:19. Jesaja 43:19. The Bible says, Raamattu sanoo, see. näe. When God says see, Kun Jumala Raamattu sanoo, että katso, or God says behold, tai että katso, when you behold something, kun sä silloin johonkin keskityt, you are changed by what you behold. niin se, jota sä tarkastelet, niin se muuttaa. That's why the word of God says in 2 Corinthians chapter 3:18, he says, as we behold Sen takia, with unveiled faces, kun Jumala sanoo toisessa korintolaiskirjassa 3:18, että katso, as though we're looking in the mirror, kun me katsomme peiliin, we're being changed from glory to glory. me muutumme kirkkaudesta kirkkauteen. When God says behold, Kun Jumala sanoo, että He katso, wants you to be able to look intently with an intent to get something from it. niin se tarkoittaa, että sä oikein katsot sitä oikein tarkalleen, että sä saisit siitä jotain. When I behold my wife, Kun mä katson vaimoani, I'm communicating something to her. minä kommunikoin jotain hänelle. I'm communicating my heart even though I don't speak my words out. Mä kommunikoin mun sydämeni, vaikka en sanoisi mitään sanoja. When God says behold, Kun Jumala sanoo, että katso, He wants to communicate something to you. hän haluaa kommunikoida jotain He sinulle. wants to speak something that will change your life. Ja hän haluaa puhua jotain, joka muuttaa sun elämäsi. He wants to change your life. Hän haluaa muuttaa sun As you elämäsi. behold Him, Kun sinä katsot as häntä, He communicates His heart to heart with you. ja kun hän kommunikoi sinne hänen sydämensä sinun sydämesi. So Bible says, Ja Raamattu sanoo, see, katso, behold, katso, I am doing a new thing. minä teen uutta. Now it springs up. Nyt se puhkeaa jo kukkaan. Do you not perceive it? Etkä sinä huomaa sitä. I'm making the way in the wilderness Minä teen tien erämaahan. and streams in the wasteland. Ja tänne erämaahan pulppua elämän virta. This is the same thing that God did to Moses. Tämä on se, minkä Jumala sanoi Moosekselle. He drew his attention Hän kiinnitti hänen huomionsa. to behold a burning bush. Että hän katsoi tähän palavaan pensaaseen. It was to change something that he's been believing for. Se oli, että hän muuttaisi jotain, johon hän uskoi. He's believing that he's been punished. That's why it's at the bad desert. Hän ajatteli, että tässä on karu erämaa. He's been in the desert Hän on ollut erämaassa, because he ran away koska hän juoksi pakoon. after he killed the Egyptian.
kun hän tappoi egyptiläisen. But when God started a strange fire, Mutta kun Jumala sytytti tällaisen oudon tulen, it was to take his focus away from punishment niin se otti hänen huomionsa pois or his rangaistuksesta, past, hänen menneisyydestään, all the disappointment of the past, kaikista hänen menneisyyden to pettymyksistä, behold something new. katsoakseen jotain aivan uutta. In the same way this afternoon, Samalla tavalla tänä iltana God wants to do a new thing. Jumala haluaa tehdä uuden He's asian. already doing a new thing. Hän jo tekee uutta asiaa. He says, take your eyes away from your pain, Hän sanoo, että ota katseesi pois siitä sun kivusta, from your disappointments, sinun pettymyksistäsi, from all the losses of the past, kaikki menetyksistäsi of the menneisyydessä. past. And he wants to turn your eyes to behold something new. Ja hän haluaa sinun katsovan jotain aivan uutta. So this afternoon, Joten tänä iltapäivänä, say after me, sano perässäni, Lord, Herra, I have come to behold this new thing. minä olen tullut katsomaan tätä uutta. I turn away my eyes Minä käännän pois katseeni from my past, menneisyydestäni, my disappointments, pettymyksistäni, my pain, kivustani, my losses, menetyksistäni, my rejection, hylkäämisistä, my compromises, kompromisseista. and I turn to behold you. Ja mä käännin katsomaan sinua. And the new thing you want to do for me. Ja sitä uutta, mitä haluat tehdä minulle. And I receive what you want to do for me this afternoon. Mä vastaanotan sen, minkä haluat tehdä minulle tänä iltapäivänä. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Say amen. Sanon aamen. We serve a God Me palvelemme Jumalaa, that specializes joka on erikoistunut in taking a mess. ottamaan tällaisen sekasotkun. We all make messes. Me kaikki teemme välillä sekasotkuja. I mean, it's just like little kids. Aivan kuten pienet lapset. They make messes. He tekevät jatkuvasti sotkua. But who clears the mess? Kuka siivoo nämä sotkut? The parents. Vanhemmat. They take the, you know what I mean, the poop, the everything, they take it out. Ottaa kaikki ulos, siivoo kaikki kakat ja kaikki. And they change the diaper. Vaihtaa vaipat. And they clean the child. Ja puhdistavat lapsen. And they put some lotion on the child. Ja he rasvaavat lapsen. And the child smells good. Ja lapsi tuoksuu sitten hyvältä. And he runs. Ja hän juoksee. It, hold on to the mom. Ja hän pitää kiinni äidistään. Why? Miksi? Because you have just made that child clean. Koska olette juuri tehneet tämän, puhdistaneet juuri tähän lapseen. Give that child Olette antaneet sille lapselle something clean. jotain puhdasta. You give that child a new start. Annat sille lapselle uuden alun. In the same way, Samalla tavalla. God takes our messes. Jumala ottaa meidän He sekasotkun. cleanses the mess we've made. Hän puhdistaa sen sotkun, jonka me ollaan tehty. Like a loving father, Niin kuin rakastava isä. he takes the messes Hän ottaa tämän sotkun, and cleans the messes. puhdistaa sen. But in the process, Tässä prosessissa he begins to change us. hän alkaa muuttamaan He meitä. takes the pain Hän ottaa kivun and allows you to go through it. ja sallii sun käydä sen läpi. And now changes you. Ja sitten hän muuttaa sinut. Sometimes he doesn't change the pain immediately. Hän ei aina välittömästi muuta tätä kipua. He allows the pain and transforms you in the midst of the pain. Hän sallii sen kivun ja muuttaa sinut sen kivun keskellä. Sometimes God will not save you before you enter the fire. Joskus Jumala ei pelasta sua ennen kuin astut tuleen. Sometimes he will allow you to enter the fire and save you out of the fire. Joskus hän antaa sinun mennä siihen tuleen ja hän pelastaa sinut siitä tuesta. And sometimes he allows you to go through the fire, but you are not going to be consumed in the fire. You think you're going to be consumed, but God says you're not going to be Ja consumed. joskus sä menet sen tulen läpi ja sä luulet, että tämä tuli kuluttaa sut loppuun, mutta sä selviät siitä läpi. And by the time you come out of that furnace, Ja silloin kun sä tulet siitä uunista ulos, through that fire, siitä tulesta, you're going to be smelling like a sacrifice to God. niin sinä tuoksut kuin uhri Jumalalle. Therefore, this afternoon,
Sen takia tänä iltapäivänä I don't want you to waste your trials. en halua, että hukkaat sinun koettelemuksi. Don't waste your pains. Älä hukkaa sinun kipuja. Don't waste your disappointments. Äläkä hukkaa sinun pettymyksiä. These are sacrifices we're bringing this afternoon. Ne ovat sellaisia uhreja, jotka tuomme tänä And iltapäivänä. we're going to use that to worship him. Ja me käytämme niitä ylistääksemme häntä. And he will hear from heaven, smell what is happening, and pour a blessing. Ja hän tulee haistamaan sen, mitä tapahtuu, ja hän panee oman siunauksen siihen, asettaa oman siunauksen siihen. So today, as we look at Genesis 28, Jos nyt katsomme ensimmäistä Mooseksen kirjasta 28. I want you to know this. Haluan sinun tietävän tämän. After about 30 years of ministry, 30 vuoden palvelun jälkeen I have come to learn that God's greatest revelations olen oppinut, että Jumalan suurimmat ilmestykset often come in our darkest moments. tulee monesti meidän pimeimpinä hetkinä. Therefore, Sen takia don't waste your night seasons. älä menetä sinun yöaikojasi. The dark times of your life, don't waste it. Elämäsi pimeitä aikoja, ne ovat arvokkaita. God specializes in taking dark places Jumala on erikoistunut ottaa pimeitä aikoja, and hetkiä, turning it around. ja kääntämään sen ympäri. Today, as we talk about Jacob Tänään kun puhutaan nyt Jaakobin matkasta, on the dusty road to Bethel, ja tällä pölyisellä tiellä kohti Beetteliä, where God took a deceiver jossa Jumala otti tällaisen petollisen and ihmisen turned him to be a worshiper. ja muutti hänet ylistäjäksi. He was running away for what the evil he did. Hän pakeni sitä pahaa, mitä hän oli tehnyt. Sometimes we've done some wrong, Joskus me ollaan tehty jotain väärin, and we are running away from the mistakes that we made. ja me pakenemme niitä epäonnistumisia, mitä me ollaan tehty. But God has a way of taking us. Mutta Jumalalla on tapa, millä hän ottaa Like meidät. Jacob, Kuten Jaakobin, who was running from his brother joka pakeni veljensä luo, because he deceived his brother. koska sillä hän petsi He veljensä. stole his birthright, Hän varasti hänen synnyin oikeutensa. and now he found himself Ja nyt hän löysi itsensä running away from him, pakenemassa häneltä. but didn't know that God was actually putting on the road that is dusty to a place where he will become a worshiper. Ja tällä matkalla hän oli menossa tällä pölystä tietä, mutta sellaiseen päämäärään, josta hänestä tulisi ylistäjänä. A deceiver can be a worshiper. Yeah. Tällainen tällaista pettorista voi tulla ylistäjän. You have hope. Sinulla on toivoa. A liar Elia, can be a worshiper too. hänestä tuli myös ylistäjä nyt, So they encounter God. kun me kohtaamme Jumalan. So here is Jacob. Tässä on Jaakob. He was running away, Hän pakeni. and yet in the midst of this deepest crisis, Ja keskellä tätä syvintä kriisiä Jacob encounters God, Jaakob saa kohdata Jumalan, who turned his pain into altars of praise. joka muuttaa hänen kipunsa tällaisesti ylistyksen alttariksi. Let's look at verses 1 to 5. Katsotaan jakeet 1-5. In verses 1 to 5, Jakeet 1-5. the Bible says, Raamattu sanoo, Then Isaac called Jacob, Iisak kutsui Jaakobin and luokse, blessed him and directed him. siunasi hänet ja antoi hänelle käskyn. You must not take a wife from the Canaanite women. Sinä et saa ottaa vaimoksesi ketään kaananilaisten Go tyttöä. to Padan Aram. Mene Padam Aramin äitisi isän Betuelin kotiin. Jacob's journey Jaakobin matka begins with consequences. alkaa seurauksilla. The consequences of his deception. Hänen petturuutensa seurauksilla. That deception caught up with him. Nämä pääsivät kiinni hänestä. Sometimes, Joskus. beloved, I want you to know this. Haluan, että tiedät tämän. God allows our choices Jumala sallii meidän valintoja. to lead us into the wilderness. Johtaa meidät erämaahan. Not to destroy us,
Ei tuhotakseen meitä, to prepare us for God's purposes. mutta valmistaakseen meitä Jumalan tarkoituksiin. Look at the pain of Jacob. Katso Jaakobin tuskaa. He left home, Hän jätti kodin, security, turvallisuuden, family, perheen, identity. identiteetinsä, He faces an uncertain future ja hän kohtaa epävarman tulevan in a foreign land. vieraassa maassa. His pain is compounded Ja hänen kipunsa on suuri. by guilt and pain. Ja se on tällaisen syyllisyyden ja tuskan ajattelema. We have the same parallel in the Bible. Meillä on tästä esimerkki Raamatussa. Look at the life of David. Katso Daavidin elämää. He was running away from Saul. Hän pakeni Saulia. He wrote, Hän kirjoitti, "My soul is in anguish." niin sieluni on ahdistuksessa. Some of you here this afternoon. Jotkut teistä tänä Your iltapäivänä, soul is in anguish. sinun sieluisi on ahdistuksessa. You say, "How long, oh God? Sä sanoit, että kuinka pitkään, Herra? How long will I be in this situation?" Kuinka pitkään minä olen tässä tilanteessa? Yet in the wilderness, Vielä täällä erämaassa. David penned the most beautiful psalms of praise. Kuitenkin siellä erämaassa Daavid kirjoitti mitä kauneimpia ylistyslauluja. David was so much in anguish, Oli niin ahdistuksessa, yet in the midst of his pain mutta keskellä hänen kipuansa and wilderness, erämaassa. he wrote the most beautiful songs. Hän kirjoitti mitä kauneimmat psalmit. So this afternoon, Joten how tänä iltapäivänä, many of you feel displaced like David? kuinka moni kokee, että olet niin kuin väärässä paikassa, kuten Daavid? You lost your job. Olet menettänyt työpaikkasi, You have not gotten a job up till now. etkä ole saanut työpaikkaa. Another person's been here. Maybe you've been here for about 6 months and you don't have a job. Ehkä olet ollut 6 kuukautta täällä, ei ole työpaikkaa. And you're here. You've not been promoted the last 1 year or 2 years. Ja et ole saanut mitään ylennystä viimeisen 1-2 vuoden aikana. And your relationship in your family is broken down. Ja perhesuhteesi on niin kuin mennyt rikki. Yet, Kuitenkin God says Jumala sanoo, He doesn't want you to waste your wilderness experiences. hän ei halua, että hukkaat sinun erämaa kokemustasi. He wants to use them to prepare you for your destiny. Hän haluaa käyttää sitä valmistaakseen sinua sinun päämäärääsi varten. Let's look at the next point. Katsotaan seuraava kohta. The altar of loneliness Yksinäisyyden alttari. can become a sacred ground. Sitä voi tulla pyhä maa. The altar of loneliness. Yksinäisyyden alttari. Just like Moses was in the back desert, Niin kuin Mooses oli tuolla erämaassa. thinking about what is going to happen to his life. Ja miettii, että mitä hänen elämästään tulee. Maybe they will find him out and take him back to Egypt and kill him. Ehkä he löytävät ja raahaavat takaisin Egyptiin ja tappavat hänet. But he forgot that God was thinking about him Mutta hän unohti, että Jumala ajatteli häntä. and wants to do something new Ja halusi tehdä jotain aivan uutta. and bring him into his destiny. Ja johtaa hänet hänen päämääränsä. To be a leader to deliver Israel. Olla johtaja, joka vapauttaa Israelin. Some of you are running away. Jotkut teistä juoksevat pakoon. You felt you've lost everything. Koet, että sä oot menettänyt kaiken. Yes, God knows you've lost everything. Kyllä Jumala tietää, että sä oot menettänyt kaiken. You've not lost God. Menettänyt Jumalaa. You have to remember that always. Sinun täytyy aina muistaa, When you're going through your pain, kun sä menet kipua läpi, loneliness, yksinäisyys, disappointment, pettymystä. don't come to the point and say, I've lost everything. Älä tule siihen pisteeseen, että sanoo, että mä oon menettänyt kaiken. You can say, I've lost some things in the natural, Voit sanoa, että mä olen jotain luonnollisessa menettänyt. but have gained God. Mutta olen voittanut Jumalaa. I've held on to God Ne olen pitänyt kiinni Jumalasta. in the midst of all of this. Kaiken tämän keskellä. Now, let's look at verses 10 to 11. I want you to read it. Luetaan jakeet 10 ja 11 ja ensimmäistä Mooseksen kirja 28. Jaakob lähti Persepasta mennäkseen Haaraniin. Hän tuli eräiseen paikkaan ja yöpyi siinä, sillä aurinko oli laskenut. Hän otti sieltä kiven, pani sen pään alueekseen ja asettui makuulle. Did you hear what happened here now? Tiedätkö, mitä tässä tapahtui? Jacob's certain place.
Ja Jaakob oli tässä erityisessä It's paikassa. called Luz. Sitä, Luz. sitä kutsutaan Elused. It's called Luz. Se on Luz, sen paikan nimi. He took some stones Hän otti jotain kiviä of that place. sieltä paikasta. How many of you can use stone for your pillow? Kuinka monille käyttää kiveä tyynynä? I mean, we have a beautiful bed in Meillä on, Vesa's house. meillä on kaunis sänky Vesan We kotona. put our head on that pillow, it's soft. Me pannaan pää siihen hyvään tyynyyn. Se on It is not a pehmyt. stone. Se ei ole kivi. Here you see Jacob. Tässä sä näet Jaakobin. He got to a place. Hän tuli paikkaan. It wasn't a place that was comfortable. Se ei ollut millään tavoin mukava paikka. It was a place chosen by circumstance. Se oli olosuhteiden määräämä paikka. Because he was running away Sillä hän oli juoksemassa pois from all the deceit he had in the past. kaikesta siitä petoksesta, mitä hän oli menneisyydessä. Some of us are running away from the mistakes we've made. Jotkut meistä pakenee niitä erehdyksiä, mitä me ollaan tehty. And we're running to another place Ja me juostaan toiseen that was not paikkaan, comfortable. joka ei ole kovin mukava. And like Jacob, Ja kuten Jaakob, we take a stone, me otetaan kivi, and your stone can be ja se kivi voi olla all your worries, kaikki sinun huolesi, all your pain. kaikki kipusi, You make them into a pillow, ja teet siitä tyynyn. and you lay on it, Ja makaat sen päällä, and you are lonely. ja olet yksin. And only thing that Jacob saw Ainoa, minkä Jaakob näki, was the sky. oli taivas. Pillar of stone, Tällainen kivityyny, no shelter over him. eikä mitään kattoa pään It's the päällä. night time, Ja on yöaika. and the only thing he can see is the sky. Ainoa, mikä hän voi nähdä, on taivas. Yet, Kuitenkin. this place that's uncomfortable Tämä paikka, joka oli epämiellyttävä, becomes the very place tulee siksi paikaksi, heaven touches earth. jossa taivas koskee maata. Did you hear what I just said? Tiedätkö, mitä juuri sanoin? You're running away Juokset pakoon from the disappointment, sinun pettymyksesi, from your mistake. epäonnistumisia. And you take your pillow, Ja otat sen tyynyn, whether it's pain missä se on ollut, or worries huolet, murheet or disappointment, tai pettymykset, and you make it as a pillow. teet siitä niin kuin And tyynyn. you say to yourself, Ja sanot itselle, suddenly God does not see me. Jumala ei taida nyt nähdä minua. He has forgotten me. Hän on unohtanut minut, But yet, mutta kuitenkin the heaven is open over you. taivas on avoin hänen yllä. And that place of disappointment, Ja siellä pettymyksen that hetkellä, place of the night of the soul, darkness of the soul, siinä ihan sielun yön pimeydessä, the place of pain, kivun hetkellä, the place where there seems to be no light and revelation, paikalla, jossa ei näytä olevan mitään valoa tai ilmestystä, is the same place on sama paikka, that heaven wants to touch earth. missä taivas haluaa kohdata maan. Jacob is an example. Jaakob on esimerkki. His loneliness Hänen yksinäisyytensä becomes the gateway to God's presence. tulee niin kuin sellainen portti Jumalan läsnäolo. I prophesy to you this afternoon. Ja profetoin sinulle tänä iltana. Your loneliness will become the gateway to God's presence. Sinun yksinäisyytesi tulee portiksi Jumalan läsnäoloon. Your pain becomes the gateway to God's presence. Myös kipusi tulee portiksi Jumalan läsnäoloon. Physical discomfort doesn't hinder spiritual breakthrough. Fyysinen epämukavuus ei estä hengellistä läpimurtoa. Anytime you're in discomfort, Aina kun olet jossain it doesn't epämukavuudessa, stop you from having spiritual breakthrough. I want you to know that today. se ei estä sinua kokemasta hengellistä läpimurtoa. Haluatko sinun It tietää does sen? not hinder God. God. Se ei estä Jumalaa. Disappointment doesn't hinder God from moving. Pettymys ei estä Jumalaa liikkumasta. For Jacob, Jaakob, his abandonment, he feels he's abandoned. hän kokee, että hänet on jätetty. His abandonment became his divine appointment. Hänen ylkäämisestä tulee hänen taivaallinen kutsumuksensa. In English, we say this. Kun englanniksi me sanotaan näin, Your disappointment sinun pettymyksesi becomes your appointment with God. tulee sinun kutsusi, ei oikein käynyt englanniksi, mutta tulee sinun kutsuksi Jumalan
työhön. Your disappointment Sinun pettymyksesi. with yourself, Itsesi kanssa. with friends, Ystäviesi kanssa. with the church, Kirkon kanssa. with the institution, Instituutioiden kanssa. with your workplace, Tai työpaikkasi kanssa. with your boss. Tai sinun pomosi kanssa. Your disappointment, this disappointment Tämä pettymys, is actually an appointment se on oikeasti tällainen, sillä on tarkoitus. with God. Jumalalla on sillä tarkoitus. If you only can remember, Jos vain voit muistaa, my disappointment minun pettymykseni does not mean God abandons. ei tarkoita, että Jumala olisi hylännyt minua, It is actually setting me off to have an encounter with God. vaan hän sillä valmistelee minua kohtaamaan Jumalan. Amen. You have the power Sinulla on voima within you itsessäsi to turn a certain place in your life, ja kääntää tietty alue elämässäsi. an ordinary place like Luz in the Bible. Ihan tavallinen paikka kuin Luus täällä Raamatussa. That place in the Bible called Luz it means an almond tree, where almond tree goes. Tämä Luusin paikka tarkoittaa sellaista, missä tämä pähkinäpuu tai almond tai mikä mantelipuu kasvaa. And you know what happens to almond trees? Tiedättekö, mitä mantelipuulle tapahtuu? They prosper very well Ne kasvavat, kukkivat hyvin in spring and in summertime, keväällä ja kesällä, but in winter it looks as though it's dead. Yeah. mutta Lifeless. talvella se näyttää ihan kuin se on kuollut. So you can take a lifeless place, Joten sä voit ottaa ihan elottoman paikan. a place where you think everything is dead around you. Paikan, jossa kaikki näyttäisi olevan kuollutta ympärillä. I don't have a breakthrough. Minulla ei ole läpimurtoa. I've been waiting to have a child. I can't have a child. Mä oon odottanut lasta, mutta en nyt voi saada lasta. I've been waiting to have a husband. I don't have a husband or a wife. Minä olen odottanut saada aviomiestä tai Those places, vaimoa, mutta en ole saanut. those places of your life look like dead places. Ne paikat elämässä voi näyttää ihan kuin kuolleilta, elottomilta paikoilta. Just like it was for Jacob Aivan kuten se oli Jaakobille, until kunnes he encountered God. kun hän sai kohdata Jumalan. And that place, Ja siinä paikassa, ordinary place, siinä tavallisessa paikassa, became Bethel, siitä tuli Beetteli, house of God. Jumalan huone. Did you know that you can change your circumstance? Tiedätkö, että voit muuttaa sinun olosuhteesi? The place where everything around is dead. Se paikka, missä kaikki ympärilläsi on kuollut. Relationship is dead. Sinun ihmissuhteesi ovat kuolleet. All you've been waiting for, you cannot get it. Kaikki, mitä olet odottanut, et kykene saamaan sitä. It looks like there's no life around you. Näyttää, kun ei ole mitään elämää ympärilläsi. And you think that's the end of it. Ja koet, että tämä se oli tässä nyt. But that is not the end of it. Mutta ei se ole se loppu. That same place that is called dead by you Se on, ehkä sinä kutsut sitä kuolleeksi paikaksi. can become the house of God. Siitä voi tulla Jumalan talo. The gateway to heaven. Yes. Portti taivaaseen. You know what happened in that place? Tiedättekö, mitä tapahtui siinä In paikassa? Luz, Luusissa. place of limited life. Tässä tämän rajallisen elämän paikka. Guess what happened? Tiedättekö, mitä tapahtui? Angels were already on the ground. Enkelivät olivat jo maassa. That's why God says, behold, Sen takia Jumala sanoi, että katso, behold, katso, new life, behold. katso uutta elämää. I am doing a new thing. Minä teen ihan uutta. The place you call dead, Se paikka, jota kutsut kuolleeksi. the circumstances around you that looks dead, Olosuhteet ympärilläsi, jotka näyttävät I kuolleeksi. am doing a new thing. Minä teen uutta. To you it is dead, Sinulle se on kuollut, but to me, mutta minulle. this place you call dead, Se paikka, jota kutsut kuolleeksi. angels are already on the ground. Enkelit ovat jo maassa. It says, did you not see what I'm doing? Etkö sä näe, mitä mä teen? New Life Church. Uusi elämä seuraa. May God anoint your eyes this afternoon.
Jumala voitelkoon silmäsi tänä to iltapäivänä. see your circumstances, that the angels are already on the ground of your Joten circumstances. näet ne olosuhteet ympäristössä, että enkelit ovat jo maassa. God is doing a new thing by sending angels into your dead places. Jumala tekee uutta lähettämällä enkelit sinun kuolleeseen He paikkaan. has gone before you even know you are going to get into that place of deadness. Hän on käynyt jo sinun edellesi ennen kuin sä oot saapunut tähän kuolleeseen paikkaan. And not only that, the angels were ascending Eikä vaan enkelit nousseet ylös. and they were descending. Ja he tulivat myös alas. Kulkivat tikapuita ylös alasi. Yes. Watch what you are going through right now. Katso, mitä sä kuljet läpi nyt. I want you to speak to your circumstance Mä haluan, että sä kerrot sun olosuhteille. and say, Ja sanot, Lord, I believe. Herra, minä uskon. Say after me, Lord, Sanon jälkeeni, Herra, minä uskon. the angels Enkelit are already present ovat jo läsnä in my circumstance. minun olosuhteissani. Every circumstance I've gone through, they are already there. Kaikissa olosuhteissani, missä olen, he ovat läsnä. And you know what those angels were doing? Ja tiedätkö, mitä nämä enkelit tekivät? They were taking the disappointments, He ottivat nämä pettymykset, the pain, kivun, the anguish ahdistuksen. of Jacob as a sacrifice to God. Ja Jaakobin kaikki nämä hän otti uhrina Jumalalle. And when they go there and exchange his pain, disappointment, and all the anguish, they exchange it for the blessings of heaven and they bring down that blessing. He ottivat nämä pettymykset, tuskan, kivun ja toi ne sinne ylös ja toi siunauksen sen tilalle. They turned the house of deadness and pain. Se käänsi tämän kivun ja kuoleman paikan They turned it into the gateway to heaven. ja muutti sen tällaiseksi portiksi taivaaseen. Your disappointment, your place of disappointment Sinun pettymyksesi paikka, can become sitä voi tulla and will become ja siitä tulee this afternoon tänä the iltapäivänä gateway to heaven. portti taivaaseen. In your lowest and darkest moment, Sinun alhaisimmassa ja pimeimmässä hetkessä God revealed to Jacob ja Jumala ilmoitti Jaakobille the highest truth. korkeimman totuuden. And what is it? Ja mikä se on? In your lowest moment, Sinun alhaisemmassa hetkessä God will reveal this highest truth to you. Jumala ilmoittaa korkeimman totuutensa sinulle. Heaven is not closed. Taivas ei ole suljettu. Heaven is open for business. Taivas on auki bisnekselle. Over your circumstance. Yli sinun olosuhteesi. You know those are tornadoes. Tornadoes. Ei vaan tornadoja. Like a whirlwind. Yeah. Tällainen niinku hurja myrskytuuli. They're like funnel. They're like funnel. Se on niinku tällainen, joka menee ylös kierteenä. A funnel. You know funnel? Tötterö. Se on niinku tötterö, joka menee ylös. Yeah. You through a funnel you pour water and it's like a small end but a big. Suppilo. Se on niinku Yeah. suppilo. We use it when we want to put gasoline in our car. Tai sillä voi esimerkiksi laittaa bensaa autoon. So the whirlwind Tämä suppilo opens up avautuu. your problem, Ja sinun your ongelmasi, disappointment, sinun pettymyksesi, your pain. kipusi. It's a whirlwind. Se on niinku tällainen myrskytuuli. It's forming a whirlwind Se and it opens up. Se muodostaa tällaisen pyörteen, joka sitten avautuu. And it pours down. God pours down through that funnel to you. Yeah. Ja Jumala vuodattaa sitä kautta siunauksen sivuun. Water. I love it. Minä rakastan tätä. Water. The ladder represents God's constant connection. Nämä tikapuut, ne edustaa tätä Jumalan, tätä jahurvaa yhteyttä Jumalaan, Which is people, even in their pain, joka on läsnä myös sen kivun keskellä. wow. Wow. Tonight,
Tänä ilta because we want to minister to people. haluan palvella ihmisiä. If I have to finish what I want to preach tonight, Jos haluan lopettaa sen, mihin haluan saarnata tänään, niin mulla on täällä 8 asti. there's such depth to this revelation here today. Tässä on niin syvyyttä tässä ilmestyksessä. So tonight, Tänä iltana tänään we want to bring our pains, me halutaan tuoda meidän kipumme, our disappointments, pettymyksemme, with ourselves itseämme kohtaan and with people. ja ihmisiä kohtaan. We want to turn this disappointment into appointment with God. Ja me haluamme kääntää tämän kivun ja tuskan tällaiseksi mahdollisuudeksi. If you don't have any problem here today, Jos sinulla ei ole mitään ongelmia tällä you're probably not the candidate for God's blessing, niin silloin sinä et ole hyvä kandidaatti Jumalan siunaukseen. because we all have something Kaikilla on jotain, that we can bring as an offering. joka me voidaan tuoda uhrina. This evening, right here, Tänä iltana just nyt, God wants to receive an offering, Jumala haluaa vastaanottaa uhrin. and that offering is your pain, Ja se uhri on sinun kipusi, your disappointment. pettymyksi. He doesn't want your money now, right now, here. Hän ei halua sinun rahasi juuri He nyt. doesn't want your money here now. Nyt tällä hetkellä hän ei ole sun He rahoja wants a perään. different offering. Hän haluaa erilaisen uhrin. Your tears, Sinun kyyneleesi. they are an offering. Sekin on uhri. The Bible says, put my tears in your bottle. Raamattu sanoo, että pistä kyyneleesi tähän kulhoon, tähän Your tears this evening sinun kyyneleesi tänä iltana. is an offering. Se on uhri. Your heartache Ja sinun sydän surusi. is an offering. Se on uhri. Your disappointment Pettymyksesi is an offering. on uhri. Some of you are disappointed at God. Joku teistä on pettynyt Jumalaan. God is not moved by that. He said, bring it as an offering. Mutta ei Jumala ole siitä loukkaantunut. Tuo se uhrina. Can we bring an offering this afternoon? Voidaanko tuoda uhri tänä iltana? I want you to stand up on your feet. Ja haluan, että nousit jaloillesi. And I want you to talk God in your language, the language of your heart. Ja puhu Jumalalle sinun sydämesi kielellä. Tell the Lord, Kerro Herralle. I'll bring an offering. Minä tuon uhrin. Here is my offering this evening. Tässä on uhrimme tänä iltana. This is what you want from me. Tämän sinä haluat minun. My pain, my anguish, Minun kipuni ja my ahdistukseni. disappointment I bring. Pettymykseni tuon. Silver and gold I have not. Hopea ja kultaa minulla ei ole. But what I have this evening, Mutta mitä minulla on tänä iltana? I bring to you. Minä tuon sinulle. Can you talk to the Lord Voitko puhua Herralle with the language of the heart? sinun sydämesi kielellä? Talk to the Lord. Come on. Puhu Jumalalle. Church, talk to the Lord. Talk to Seuraavanta, puhukaa Jumalalle suoja. Mother, talk to him. Avaa suusi ja puhu hänelle. Bring your pain like Hannah brought her pain to the altar. Tuo kipusi niin kuin Hanna toi oman kipunsa alttarille. Bring it as a memorial. Tuo sen muistona. We're setting up an altar here. Me pystytämme alttarin tänne. And that altar is going to receive this offering. Ja tällä alttarilla te saadaan tämä uhri vastaanottaa. For those of you in wilderness, Teille, jotka olette erämaassa. your wilderness is not your final destination. Erämaa ei ole sinulle viimeinen pysäkkisi. And God's presence is not diminished by your circumstances. Amen. Ja Jumalan läsnäolo ei häily sun olosuhteistasi. Your pain can become the altar of praise. Yes. Sinun kipusi voi tulla ylistyksen alttariksi. I want you to know that Joseph turned his experience from prison to palace. Ja Joosef, hän toi kokemuksensa vankilasta sinne palatsiin. He was in a pit, Hän oli tällaisessa kuilussa. and another time he was in the palace. Ja toinen hetki hän oli palatsissa. You might be in your pain now, Voit olla nytten siinä luolassa sinä. and you feel trapped. Ja sinä olet ihan niin kuin ansassa. But your offering tonight Sinun uhrisi tänä iltana will lift you from that pain, nostaa sinut pois siitä, from that valley, siitä laaksosta, from that pit, siitä kuilusta. and bring you into a place of praise Tuo sinut ylistyksen paikkaan and into the presence of God. ja Jumalan läsnäoloon. Father, I thank you after this evening. Ja Isä, mä kiitän sua tänä iltapäivänä. Surely you are here in this place. Yes. Totisesti sinä olet täällä tänään. We bring all these offerings
Tuomme kaikki uhrit. We all bring it to you this evening. Me tuomme ne kaikki sinulle tänä At iltana. this time of the evening sacrifice, Ja tänä iltana, tänä iltauhrina, we bring our disappointments, me tuomme pettymyksemme ja our pain, kipumme. and we turn it into an altar of praise. Me muutamme sen ylistyksen alttariksi. May these sacrifices Anna näiden uhrien come before you tulla sinun eteen. as a sweet smelling savour. Niin kuin suloinen tuoksu. And the Lord, you will send fire from heaven Ja sinä lähetät tulen taivaasta. to receive our offering Ja saat vastaanottaa uhrin. tonight. Tänä iltana. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. To be seated. Ole hyvä ja I want the soft piano at the background. What are you? Voisiko saisiko